Tässä on uusi puhelin. N85. Ollut jo viikon. Tosi hyvä puhelin. Mä oon kyllä ihan tykästynyt tähän. Eka oli hieman ongelmia esimerkiksi videon kanssa tuossa alussa, mutta tähän tuli se over the air päivitys, niin sen jälkeen se toimii oikein hyvin. Nyt vaan, että monta jotkut softat ei vielä toimi tässä, ne varmaan johtuu, kun tässä on se Featurepack 2 järjestelmä. Joo. No, vois vähän sitten ulkoista, eli siinä on 5 megapikselin kamera 2 LED-flashilla, ja tämmönen hyvä tuo linsisuojus. Sitten mulla on vielä kalvot ja kaikki tässä päällä, eli niitä ei kannata ottaa pois, kun ne on vielä lähtenyt itsestään. Joo, ja sitten kun hommat, niin tässä on tämä näin liikkeen tunnisti. Sitten se on liukuva puhelin, oikein mukavilla vaikka tasaisilla nappuloilla, mutta oikein mukava painella. Se on jousi avusteinen, joten se tuntuu oikein mukavalta, kun sitä näpsättelee. Sitten täällä näin on nämä media, tämä skip-nappula, ja sitten play-nappula ja sitten tämä stop-nappula. Ja mikä sitten kans toimii, tämähän tulee näistä ylemmistä tulee zoom-nappulat, niin kuin vaikka karttaohjelmista tai galleriassa. Ja sitten sitä siseimmistä tulee niin kuin NKG:ssä tulee sitten nuo peliohjaimet. Tai pelinappulat oikeastaan siis, jos se olisi. Joo. Onhan tässä tullut jo